Olen Jerry Johnson. En tiedä missä olen, mutta enkä tiedä mitä mä teen täällä. Mä yhtäkkiä tulin vaan tänne, joten oli epäkätivää teillä poikittain jala. Ja mä yhtäkkiä aloin lentää. Kattokaa nyt, mä lennän. Miten mä tässä lennän? Wow! Kattokaa. Kattokaa, mä lennän. I can fly, I can fly. Eikö mä osaa hyvin lentää? Oi. Auttakaa oikeesti. Ja mä tipahin tuolta just alas. Mikä siellä on? Se näkyy jotain. Run. Joulukuusi. Mitä? Nyt on, onks nyt huhtikuu vai tammikuu? Mä muistaakseni huhtikuu on ja täällä on joulukuusi koristeella. Mikä tuolla on? Siellä on joku. Oi ei, sieltä tulee joku.